Mä oon Helina Kumpulainen ja mä oon hesaristi. Ensimmäisiä muistoja, mitä mulle tulee Hesarista, on se, kun ne kaikki osat on levällään jossain ja sitten mun isosiskot taistelee aamulla, että missä on se osa. Ja sitten mun äiti joskus iltapäivä, että mä tulen taas töistä kotiin ja taas iskä on vienyt jonnekin noi kaikki osat. Ja mä haluaisin nyt lukea A-osaa ja tää on niin ärsyttävää. Ja että mä en niinku ymmärrä yhtään, että miten nämä kaikki osat voi aina olla jossain hukassa. Ja sitten, en mä tiedä, mä oon ehkä vähän seurannut jalanjäljissä. Mä muistan pienempään, se oli aina vähän sillai hankalaa, kun oli hirveän paljon niitä eri osia. Ja sitten niinku, se oli jotenkin siisti. Sillain kun se oli, niitä oli niinku tavallaan... Se on niinku, ja sitten se on myös semmoinen, että siitä saa muuten hyvää tuollaista kompostipaperia myös. Se on paras sanomalehti tommoseen, sit kun noit vanhoja hesareita laittaa kompostiin, niin se on paras semmoisen myös, koska se on niin iso. Se tuoksuu roukealta. Mä en tiedä, musta on hirveän hyvä sana. Ja siinä on semmoinen ehkä joku harmaa sävy myös. Koska se on tuttu, niin se on jossain mielessä kotosa. Ja sitten semmoinen paino musta tietysti. Se on ihan miellyttävä kyllä. No se ääni, kun se tulee lukusta sisään, niin tulee mieleen ehkä jotkut semmoiset kesät, kun on valvonut koko yön. Klonk! Ehkä vähän tommonen, en mä tiedä. Välillä ne kuvat on aika voimakkaat. Niissä saattaa tulla aika voimakkaita esiin silloin, kun oli noi vaalitulokset tuli. Niin sit kun siinä oli semmonen kuva, missä oli toi Anni Sinnemäki, ja sitten sen taustalla oli sillä ihan niinku haamuna toi Timo Soini. Niin se oli jotenkin siisti kuva, koska siitä tuli niin semmonen, että sen takana on joku semmonen varo. Musta se on siisti, kun ne kuvat on nykyään niin isoja. Helsingin Sanomat on ehkä vähän kuin appelsiini tietyssä mielessä. Se on niinku nimenomaan tuttu. Sitten se on myös aika semmoinen niinku asiallinen hedelmä. Silloin kuitenkin. Ja sitten se on myös nimenomaan aika semmoinen, se ei ole mitenkään niinku eksoottinen, mutta sitten semmoinen ihan miellyttävä kuitenkin. Sitä on kiva syödä. Kyllä mä luotan Helsingin Sanomiin. Mä en tiedä, onko mä sinisilmäinen, jos mä luotan siihen. Totta kai siis pitää aina olla kriittinen. Mutta kyllä mä luotan.